Pausi nyt. Kaveri on rauhallinen, kun sanonko jossain, mutta mikä nyt on fiilis? Fiilikset on hyvät, että pitkä kausi, paljon pinnoja, raaka loppu, joka pystyttiin hoitamaan. Hieno homma. Millä tää voitti tuli? Ja tää tuli joukkueena, että nää sisäisti tän asian, että puolustamalla saavutetaan jotain ja sille jakso tehdä kyllä koko ajan. Hyvät yksilöt siihen päälle. Tänään Ilves oli todella ylivoimainen, oli mahtava kotiyleisö. Tätäkö me Tampereella aina kaipasivat?